Miten se voi olla empaattinen ja myös... Joo, empatiataito on yksi näistä. Joo. Jos puhutaan näistä inhimillisistä taidosta, niin empatiataito on niin kuin yksi varmasti tärkeä. Ja siinäkin voi olla sellainen, että se empatiataito voi olla niin kuin, ehkä joskus vähän liiankin paljon, että sitten jos on esimerkiksi sairaanhoitaja työssä, jos hän on liian empaattinen, niin siinä voi olla ehkä sellainen, että osaa asettua toisen ihmisen asemaan, mutta sitten kuitenkaan ei ota sitä niin kuin itselleensä liian raskaaksi, niin voi olla sellainen kyky asettua toisen asemaan. Tai sitten voi olla, ootko kuullut sellaisen sanan kuin myötätunto? Ei, tuon uusi. Myötätunto, joo. Se on vähän sama kuin empatia, mutta ei ihan sama. Eli toi empatia on sellainen, että jos mä alan itkeä, niin sitten sä myös joo. alat itkeä. Mutta myötätunto on sellainen, että sä olet mun kanssa, sä ymmärrät ja tuet mua, mutta sä et ehkä ala sitten itkeä kuitenkaan mun kanssa, vaan sitten se on ehkä sellainen ammatillisempi asia. Joo, kyllä. Eli empatia ja sitten tällaiset kommunikointitaidot, vuorovaikutustaidot, ne kaikki kuuluu näihin inhimillisiin taitoihin, soft skillseihin, kyllä. Joo. Ja mä ajattelen, että mitä mieltä sä olet, Katja, siitä, että kun ollaan työelämässä Suomessa, niin aina puhutaan siitä, että joo, täytyy osata lisää kieltä, suomen kieltä, mutta mä olen vähän eri mieltä siinä. Mä ajattelen, että tarvitaan niitä sen suomalaisen niin kuin systeemin tuntemista taikka sitä suomalaisen toimintatavan tuntemista. Ja monet ihmiset osaa monia kieliä, että mä ajattelen, että niin kuin näiden oppiminen on tosi tärkeää, ehkä jopa tärkeämpää kuin sen kielen oppiminen. Että tietää, miten on tapana kommunikoida taikka ottaa kontaktia tai sitten tehdä työtä yhdessä tai millainen se rytmi on. Joo, mun mielestä niitä on tosi tärkeä, koska no kun minä sanon isossa kaupungissa, kun Helsingissä, Espoossa, no, monissa muissa, tosi monta erilaista ihmistä, kyllä. Kuka tulee toihin ulkomaalaista ja joo. on tärkeä olla ymmärrä toisen kulttuurin ja liittyy jo toisen kulttuurin ja on tärkeää ei joskus kun voi olla hyvä ammattilaiset, mutta joskus jos ei ole niin hyvät taidot, sitten voi olla vaikea töissä myös. Joo, joo. Kyllä. Joo. Ja sitten mä ajattelen, että tässä kuvassa on näitä tällaisia, niin kun, että Suomessa on tapana kontaktoida ei suoraan, vaan vähän sillä tavalla on niin kuin regulaarinen, on säännöt siinä, miten sä voit kontaktoida, missä asiassa sä voit suoraan kontaktoida ja missä asiassa sun täytyy varovasti kontaktoida. Ja ne on sellaisia sääntöjä, mitä me opimme lapsena ja perheessä ja tässä yhteiskunnassa. Ja sitten taas on paljon sellaisia kulttuureja, missä se kontaktoiminen, se voi olla esimerkiksi joka päivä ollaan paljon ihmisten kanssa tekemisissä. Se on paljon, monessa maassa on paljon sosiaalisempi se kulttuuri ja ei ole sellaisia sääntöjä niin kuin Suomessa on. Oletko sä huomannut tällaisia asioita?
Joo, mun mielestäni joskus minä näen, jos joku sanoo, että uusomalaiset ei niin avoimet ihmiset tai ne eivät sano suoraan, mutta se on kulttuurissa, että joskus pitää olla polite ja kohtelias. Kohtelias, joo. Ja joskus joku voi ei ymmärrä, miksi töissä tai kaverin kanssa voi olla misunderstanding, koska joo. Joo. Väärinkäsitys. Väärinkäsitys. Olla, kyllä. Joo. Vain koska erilainen empaattinen kukku tai kyllä, joo. Ja se voi olla, että molemmissa kulttuurissa sitä on, mutta se toimii eri tavalla, sen niin kuin säännöt, rules, säännöt, ne on, kyllä, ne on niin kuin erilaiset. Eri säännöt, kyllä. Joo. Joo. Ja ei tiedä, että, niin, ei tiedä, että missä tilanteessa sä voit puhua suoraan ja missä tilanteessa sun täytyy varovasti mennä eteenpäin. Tai on joku sääntö ja kukaan ei kerro sulle, mikä se sääntö on. Joo. Sama myös kaverin kanssa. Minä muistan, kun kaveri sanoi, on mun maassa, se tosi helposti sinä voit mennä toiseen kaverin kyllästä. Sinä vain ovikielon ja sano hei hei ja voi olla. Mutta Suomessa se aina hyvä, jos te kysyt, mihin aika sopiva aikaan tai joo. Onko... Ei ole niin hyvä tulla ja sanoa, okei, okay, minulla on jo vapaa-aika, minä haluaisin olla sun kanssa. Kyllä, kyllä. Että voi olla epäkohtelias, mutta ei ole iso ongelma, mutta hyvä ymmärrän, miksi ja se on... ihmiselle se on. Ei ole, joo. Onko vaikea kysyä, että no miksi te toimitte tällä tavalla, että miksi tämä oli epäkohteliasta? Sä ehkä huomaat, että voi ei, nyt mä tein virheen, mutta kukaan ei sulle kerro. Että... Joo, mutta joskus vaikea, jos sinä näet, että ihmisen joskus vaihtaa attention. Asenne. Asenne. Sinä mietit, miksi, mitä tapahtuu. Joo. Joku voi miettiä, että sinä teit jotain epäkohteliaasti, mutta joo. Sinä ei ymmärrä, mistä joo. Tuli ongelma. Joo. Sama toisa voi olla päivä. Kulttuuriset säännöt ovat erilaisia. Erilaisia, joo. Ja ne on sellaisia hiljaisia sääntöjä. Sääntöjä, joo. Ja mun mielestäni on tärkeää keskustella tästä erosta, koska sitten me ymmärrämme, että ei ole ongelmia, mutta toisen voi ymmärrä erikseen. Kyllä. Kyllä, voi ymmärtää eri tavalla. Ja ne on juuri näitä soft skills, inhimillisiä taitoja. Nyt mä huomasin siellä, Naran tuli mukaan. Naran, moi, haluatko puhua myös? Moi Maria, moi. Moi. Pitkästä aikaa. Vai olen... Ei, minä eilen katso okay. Facebookissa. Okei. Joo, sä olet eri Naran sitten, jonka mä tunnen. Tämä on nyt advanced-tunti. Jos me emme tunne aikaisemmin, niin jos tämä tunti on sulle vaikea, niin kello 5 tänään joo, on Xenian tunti. Joo. Niin sä voit tulla ehkä kello 5 Xenian tunnille, jos nyt on vaikea aihe. Nähdään. Kiitos. Joo, Xenia tulee sitten. Joo, hyvä. No, sit mä kysyn Queen sinulta, pystytkö puhumaan? Onko Queen sulla mahdollisuus puhua? Mä huomaan, että sä oletko sä koulussa? Moi, olen täällä. Joo. Mitä sä ajattelet? Mulla on tässä kuvassa on tällainen ajatus, että
Suomessa on aika avointa kriittinen ajattelu. Suomessa saa sanoa, jos on eri mieltä asioista, ja ei ole katastrofi, jos sä kritisoit jotakin. Mutta mitä sä ajattelet? Mä olen kirjoittanut tänne, aika monessa maassa ei saa sanoa suoraan esimerkiksi pomolle, että tämä on huono idea. Onko Joo. sulla tällaisia samanlaisia kokemuksia? Joo, mun mielestä Suomessa kaikki ihminen onkin niin avainsa, voi puhua, voi kritisoida. Niin kuin, joo, kritisoida. Joo. Jos joku tekee mitä pahaa, eikä pomolle tai joka korkeampi. Mutta mun maassa on vähän eri. Meidän pomolle tai jokainen isompi, sä ei voi niin kuin, sanoa heillä suoraan, jos hän tekee jotain pahasti. Joo. Joo. Sä voi sanoa, niin kuin sä voi mennä niin kuin, henkilökohtaisesti joo. ja jutella heidän kanssa, mutta ei, mä aina pitää, niin kuin, mikä on respekti? Arvostaa. Arvostaa, joo. Arvostaa. Isompi ihmisen tai pomolle. Joo, so, joo. Se on eri. Kun mä muutin uuteen Suomeen, mä pääsin koulun, korsilla koulusta, meidän opettaja, minun maassa, se joo. ei voi niin kutsua hänen nimi. Joo. Esimerkiksi jos olen opettaja, se voi, opiskelija ei voi kutsua minun queen. Hän voi sanoa, niin kuin, maa tai madam tai jotain. Joo. Mutta täällä Suomessa. Joo. Niin kuin suorasti nimi. Se on kyllä. vähän eri tupi mun mielestä. Mutta se on hyvä. Se on hyvä. Se tarkoittaa, että kaikki on niin kuin iku. Tasa-arvo. Tasa-arvo. Joo, ei eri. Sä voi sanoa mitä paha, jos se tapahtuu sulle. Joo, ja tolle on ihan sellaisia, niin kun, jos sitä tehdään tutkimusta, niin on kulttuureja, jossa on vähän valtaetäisyyttä, eli se ei ole pomo korkealla ja sitten työntekijä ei. Matalalla, vaan se on niin kun, vähän eroa siinä, Joo. on matala valtakulttuuri. Low Joo. power culture, Joo. mutta sitten taas on sellaisia, tosi paljon on sellaisia kulttuureja, jossa on iso ero siinä ja se vähän riippuu maasta ja kulttuurista, mikä se tapa niin. on. Joo. Niin, meidän kulttuuri on sellainen, että on korkea ja matala. Joo. Joo. Kyllä, joo. Ja se on aika vaikea monelle. Ensin, kun tulee Suomeen työpaikalle. Joo. Suomalainen pomo odottaa, että sä puhut suoraan ja kritisoit ja et puhu herra ja rouva, vaan että, niin, niin. että sä olet paljon aktiivisempi ja sä et odota niitä sääntöjä pomolta. Joo. Ja sitä, se on myös sellainen, mitä aina ei muisteta ehkä opettaa koulussa. Niin. Eli se on sellainen, mitä suomalaiset automaattisesti tietävät, mutta sitten kun tulee toisesta kulttuurista, niin se täytyy oppia ja ymmärtää. Vähän vaikea, joo. Joo, joo. kyllä. Joo. Hyvä, kiitos Queen. Kiitos. Mitäs Katja sä vielä näet tässä kuvassa? Täällä on esimerkiksi nyt toi tästä me puhuttiinkin jo vähän tästä viestintäkulttuurista, eli Suomessa, joo, se suomen kieli on aika tärkeä ja se kommunikointi on, siinä on paljon normeja, paljon sääntöjä ja sitten taas aika monessa maassa on aika vapaa vuorovaikutus, vapaa tapa kommunikoida, niin tuleeko sulle mieleen eroja, mitä sä oot huomannut täällä siinä kommunikoinnissa? No,
Ootas Katja, sun mikrofoni meni kiinni. Joo, joo. Minä nyt en näe tämän kuvan sieltä, se lähti pois, mutta okay. Olen samaa mieltä, te keskustelette, että Suomessa on aina pomantotta, että sä voit kerroa avoimisesti, jos joku ohjelma tuli. Ja minulla oli hauska tilanne, kun olen Pietarissa töissä ja meillä oli suomalainen pomo. Joo. Työntekijät oli venäläisiä ja puhuvan. Oli sama näin ohjelma, kun designer suunnittelija. Joo. Hän tei ohjelmassa suunnittelen jotain, koska pomo haluaisi, hänellä oli idea ja hän teki, ja se tuli virhe tästä. Ja se maksa paljon, ja koska me teimme, me käytämme tämän designi, ja tuli iso virhe tästä. Ja sitten kun me kysymme miksi, koska sinä tiedät, hän sanoi, no pomo, koska hän sanoi, hän haluaisi, ja minä vain työntekijä. Ja sitten hän ei sano suoraan, että voi tulla virhe ja se voi tulla ongelmia, koska hän sanoi, okei, pomo sanoi, hän haluaisi tämmöisen teema. Tämä on ero, koska hän ei voi ymmärrä, miksi työntekijä, jos näe, että pomo voi olla väärin, miksi hän ei kerro suoraan. Se on iso ero kulttuurissa, koska meillä on myös, jos pomo haluaisi, okei, minä olen työntekijä, minä tein, mitä hän haluaisi, sitten, että heidän ohjelma, miten se, sitten se kestää aika, kun minä haluaisin hänelle explain selittää, miksi. Joo, kyllä. Joo. No, sitten täällä on vielä tällainen, että toi tiimi, kun on tiimi, niin Suomessa ajatellaan, että se tiimi on niin kuin osa työtä. Ihmiset tekee tosi paljon tiimeissä työtä ja sä et pärjää työelämässä, jos sä et ole toisten kanssa yhteydessä. Ja sitten kun sä olet niin kuin privaattielämässä, niin siellä on ehkä vähemmän sellaisia tiimejä. Se on aika individuaalia se privaattielämä. Ja sitten mä olen laittanut tänne niin kuin omaan kotimaahan liittyen, niin mä ajattelen aika monet kulttuurit on semmoisia kollektiivisia ja sitten se työ on aika individuaalia. Minkälainen kokemus sulla on? Onko se historiaa jo? No, mutta valitettavasti Suomessa ei ole koulussa tai töissä, mutta mitä minä näin kaverin kokemuksesta, se on jo joskus iso ero, että ei ole niin, on tärkeää olla mahdollista työtiimissä, tekee töitä tiimissä, ei ole individualism ei ole niin positiiv. Samoin kuin Yhdysvalloissa se on tosi tärkeä olla individuaalinen töitä on suorastaan aggressiivinen monessa tilanteessa. Kyllä, joo. Sama. Kyllä. Meidän maassa myös on koulussa tai sitten yliopistossa ne aina sanovat, että ei ole niin paljon opiskella, miten voi the soft skills,
miten on hyvä teki töitä tiimissä. Joo. Ja sitten tuli vaikeuksia myös firmassa, että joo, ihmiset ei voi joskus tehdä projekti, koska joo, kaikki haluaisin success, like, menestyä. Kaikki haluaisivat menestyä. Joo, menestyä. Joo, okei. Mitä Queen ajattelet? Haluatko lisätä vielä jotakin? Mä ajattelen, että tässä ainakin tämä kohta, täällä on tällainen, tämä empatia on niin kuin Suomessa voi olla niin, että ootas Queen, katsotaan pystyykö Queen vastaamaan, niin Suomessa toi empatia on aika sellainen niin kuin regulaarinen, eli Suomessa on kohteliasta, että sä annat tilaa, ajatella, voi olla hiljaa ja sitten toisesta kulttuurista tuli ja voi ajatella, että hän ei välitä, hän ei tykkää minusta, kun hän on kaukana. Ja sitten taas aika monessa kulttuurissa se empatia on avointa ja sä voit olla heti ystävällinen toisille, sun ei tarvitse niin kuin etsiä sitä sun tilaa. Niin mitä sä ajattelet, onko sulla tästä kokemuksia? Joo, mun mielestä Suomessa riippuu ihmisestä, ei niin kuin kulttuurista, koska, kulttuurista, koska Suomessa se voi olla, sä voi tapaa ihmisen, joka on ihana, joka on empati, joka on ystävällinen. Joo. Ja joskus sä voi tapaa niin kuin eri ihmisiä, joka ei välitä. Joo. Ja sitten mun maasta on sama juttu, sä voi tapaa ihmisen, joka oli ihan ihana, mutta sä voi olla jo myös tapaa ihmisen, joka ei välitä. Se riippuu ihmisestä, ei niin kuin kulttuuri mun mielestä. Joo. Okei, okay. Joo, hyvä. Entäs sitten tuommoinen niin kuin tehokkuus työssä? Suomessa kauhean paljon sitä ajatellaan, että se motivaatio ja tehokkuus työssä se pitäisi tulla itsestä. Ja sitten taas aika monessa kulttuurissa ajatellaan, että se on tärkeää, että pomolta tulee se paine siihen. Niin onko sulla tästä niin kuin sisäisestä motivaatiosta jotakin, että onko se näin, että siinä on eroja vai onko se samanlaista esimerkiksi nyt sun kulttuurissa ja Suomessa? Jos mä ymmärrän hyvin. Se tehokkuus työssä, effectivity, että mistä tulee paine? Onko se sisäinen motivaatio vai tuleeko se ulkoa päin? Esimerkiksi raha tai pomo tai joku. Mistä tulee motivaatio? Aina mä luulen, että mun mielestä se tulee sisäinen, koska jos olen sairaanhoitaja, mutta ennen kuin mä pääsen kouluun, mä päätän itse, että mä haluan tehdä tämä, mä haluan tehdä näin. Mun motivoite ei tule niinku rahasta tai mitä muuta. Sen takia, jos mä pääsen uuteen työpaikkaan ja sama tapa eri ihmisen, joka ei hyvä. Mä en välitä, koska mä tiedän, että mun motivoita on sisällä, ei niin kuin ihmisessä tai mitä vaan. Joo, se on ja silloin sä olet varmasti ihan oikealla alalla, jos sä tunnet sillä tavalla, että sulla on se sisäinen motivaatio ja sä haluat oikeasti tehdä sitä. Mulla on tässä vielä 3 kuvaa ja 3 kysymystä lopuksi. Nämä on vähän samanlaisia asioita, mutta 3 sanaa. Vahvuudet ja sitten osaamiset ja kyvyt. Niin mä kysyn Queen sulta ensin, että tässä on vain esimerkkejä erilaisista vahvuuksista. Ja täällä on tällaisia. Onko sana vahvuus tuttu? Tiedätkö, mitä tarkoittaa sana vahvuus? Niin kuin strength. Joo,
englannin kieli, joo. Joo, kyllä. Ja täällä on niinku toiminnalliset vahvuudet, on semmoinen aktiivisuus, ehkä voi olla myös sama kuin täällä on liikunnallisuus, liikunnalliset lahjat. Mä laitan tuon spotlightin, niin ehkä näette paremmin. Eli toi toiminnalliset vahvuudet ja sitten liikunnalliset lahjat, vahvuudet, sosiaaliset taidot, huumori, motivaatio. Ei. Sitten toi kestävyys on sellainen, että sä jaksat, et tee 5 minuuttia ja sitten et enää tee, vaan ei, että sä jaksat jatkaa. Uskot itseesi. Sitten täällä on matemaattiset ja loogiset taidot, creativity, luovuus, ongelmanratkaisu, ehkä asiakaspalvelu, kommunikointi. Mitä sä ajattelet, millaisia vahvuuksia sulla on? Voit ajatella työssä. Niin, mä luulen, että mun vahvuutta tulee mun eri tai on eri paikasta. Mun vahvuutta tulee mun lapsesta. Mm. Jos mä tapaan jotain pahaa, jotain, että tulee paha mieli, mä aina ota vaava mun lapsesta. Mä aina mieti, jos mä ei jatka, miten mä voi kerro mun lapsen, jos he kasvo, koska mä tiedän, että koskaan, kun he ovat iso, mä voin kerro heillä minun tarina elämästä, minun tausta tai mitä tapahtuu. Sitten, jos mä teen mitään pahaa tai mä en menesty hyvä, sitten se voi olla paha, ei hyvä tarina. Ja, joo. Mutta jos kaikki menee hyvin ja joskus me tee kaikki hyvä, sitten se voi olla tulee ihana tarina. Se voi motivoida heillä, kun he kasvoo isompi. Joo. Kun he tulee aikuiset, joo. Heitä elämässä. Joo, niin. Kyllä. Eli jos kaikki menee hyvin, siitä voi tulla ihana tarina, joka motivoi heitä. Sä haluat olla heille esimerkki. Ja niin. Mun mielestä nämä nyt, niin kuin mitä sä kerroit, niin tässä on, sulla on aika kunnianhimoisia ajatuksia. Mä ajattelen, se on monet vanhemmat toivoo totta kai, että tai kaikki vanhemmat toivoo, että lapset menestyisi hyvin elämässä ja heille tulisi mukava elämä, mutta se motivoi sua. Ja silloin mä näen, että sulla on hyvin vahvat tämmöiset elämän asenteeseen ja motivaatioon liittyvät vahvuudet. Ja ne tuo sulle sitä kestävyyttä ja sosiaalisia asioita. Joo, okei, hyvä. Entäs, kiitos Queen, entäs Katja? Kiitos. Millaisia vahvuuksia sä näet itsessäsi? Mun mielestäni eniten sen tärkeä kestävyys. Kestävyys, että voi päästä edelleen. Joo, se, että suomeksi on sellainen sana kuin sitkeys. Mä nyt en muista, mitä se tarkoittaa englanniksi, mutta se on sellainen, että sä esimerkiksi sä juokset maratonin. Silloin sulla on tämä, sulla on kestävyyttä, sä jaksat juosta pitkään. Onko se voisi sanoa sama, jos on vaikea tilanteessa? Tai... Joo. Okay. Joo. No joo, mun mielestäni se on mun vahvuudet, koska aina minä, jos vaikeita on, minä aina etsin joku positiivinen puolia, positiivisia puolia. Puolia, joo. Ja myös solution, etsin solution.
ratkaisuja. Ratkaisu, joo. Voi olla tosi vaikea tilanne, ja joskus mun kaverit sanoo, oma, miten sä pääsit, mutta minä jaksan, kun näin... joo, itse otan, on nyt vaikea sana, this, if I take responsibility, otan, otan vastuuta. Vastuuta omasta elämästä ja sitten se auttaa myös humori ja positiivinen ajatukset ja myös myös mun mielestäni on tärkeää, että tuli motivaatio lapsista, että oli tosi hyvä sanote ennen. Joo, mitä Queenie monella... sanoi. Joo, joo, joo. Sanoit. Mutta on, mun mielestäni mun vahvuudet on. Joo, että joo. Voi oma... oi, mitä mä haluaisin sanoa? Voisiko se niin kuin hallita omaa elämää tai, tai niin kuin vaikuttaa? No joo, ota, jotain, joo. Ja hyvä fraasi, että ota vastuuta omasta. Joo, joo, joo. Sä olet vastuullinen, vastuullinen ja sitten sitkeä. Ja sitten myöskin sulla on erittäin vahva positiivinen elämän asenne. Kyllä, kyllä, koska joskus voi olla elämässä tosi paljon stressiä tai vaikea tilanneessa, mutta joo. Menee eteenpäin. Kyllä, joo. Hienoja, hienoja ajatuksia molemmat, ihan äärimmäisen tärkeitä vahvuuksia ja sellaisia, mitkä varmasti auttavat elämässä. No sitten ihan lyhyt kysymys tästä osaamisesta. Sä voit, Katja, jatkaa vielä, niin jos ajatellaan sun työtä, tässä on nyt vain kolme. Tässä on tämä kommunikatiivinen osaaminen ja sitten tässä on asiakaspalveluosaaminen ja tässä on ongelmanratkaisuosaaminen, niin haluaisitko lisätä tähän osaamislistaan jonkun sellainen, mitä sä osaat itse erityisen hyvin? Mä kysyn saman sitten Queeniltä seuraavaksi, mutta Katja, tulisiko sulle joku sellainen, tämä on niin kuin kompetenssi tai taito, osaaminen, joka tähän voisi sopia? En ole varma, onko se oikein suomeksi, mutta jos osan organisoi oman aikaa, ohjaa oman... Joo, ajanhallinta. Ajanhallinto, joo. Joo. Hallinta. Sitten myös voin oi, olen sana, kun motivoi itseästäni opiskella ja ei odottaa, kun se tulee solution, joo. Mutta aina etsin, mitä voi kehittää. Joo. Mistä oppia jotain uutta. Sulla on hyvä sisäinen motivaatio oppia uutta ja ehkä sä näet mahdollisuuksia. Joo, mutta hyvä joo. Kiitos. Hyvät fraasit. Hyvä, joo, okei, kiitos. No sitten Queen, sama kysymys sinulle. Tämän jälkeen vielä yksi, ja... mutta tämä ensin. Keksitkö? Joo. Sä voit nyt ajatella hoitajan työssä tai voi olla myös elämässä. Niin, niin mä tiedän, että mulla on... Mikä se on? Onko, olen aina karvallisuutta. Kärsivällinen, joo. Kärsivällinen, joo. Olen kärsivällinen ihminen. Joo. Ja mä opin niin nopeasti uuteen. Ja mä aina viihdyn uuteen paikkaan.
mä aina haluan tapaa uuden tilanteen. Ja ongelma ratkaisu aina tulee heti mun. Joo, joo. Eli tämä on oikeastaan vähän sama toi nähdä mahdollisuuksia tai niin kuin voi sanoa, että sä oot kekseliäs ja sitten sä olet joustava. Ja mä ajattelen, että nämä ovat sellaisia taitoja, mitä työelämässä tällä hetkellä nykymaailmassa tarvitaan tosi paljon. Että on joustava, on se flexibility ja sitten toi kekseliäs on niinku idearikas. Okei, okay, joo. Ja sitten löydän uusia ratkaisuja nopeasti. Okei. Okay. Ja kekseliäs on ihan sama. Oikeastaan kolme tapaa sanoa se sama, että jos on joku ongelma, niin sä nopeasti löydät jonkun tavan ratkaista sen. Yeah. Hienoa, hyvä. Sitten mä tyhjennän vielä tämän ja sitten tulee yksi kartta, jossa on vähän samanlaisia asioita. Onko Queen sana kyky sulle tuttu? Perusmuoto kyky. Joo, kyky, joo. Niin kuin skills. Onko? Joo, kyllä. Kyky. Yksi skill ja sitten kyvyt skills. Joo. Ja tässä on näitä ihan samoja, mitä meillä oli tuolla jo aikaisemmin, mutta täällä on vähän enemmän näitä. Täällä on kyky, matemaattinen kyky, musikaalisuus, naturalistinen lahjakkuus, että sä voit nähdä jotain ympärillä. Voi olla spatiaalinen, joku arkkitehti on hyvä siinä. Ja sitten harkintakyky, sä osaat hyvin ajatella asioita rauhallisesti. Joo. Ja mä ajattelen, sulla voi olla toi uudistumiskyky hyvä, jos sä olet joustava ja nopeasti löydät ratkaisuja. Niin. Aistimiskyky, hyvä näkökyky, kuuloaisti. Itsetuntemus, onko tämä self-confidence tai itseluottamus. Niin valitsen näistä yksi tai kaksi sellainen, mikä on sulle ominainen. Tai voit vielä sanoa jonkun, jos ei ole tässä kuvassa. Joku sellainen kyky, mikä sulla on, niin kuin, se voi olla geneettinen juttu, että mikä sulla on niin kuin tosi vahva. Haluan näyttää se empatiakyky. Joo. Empatia se on yksi ja sitten voi olla ajattelu. Mä joo. Aina joo, ajattelin niin nopeasti. Joo. Ja tuo ratkaisu. Ja se niin kuin mä voin tehdä paljon ihmisiä kerran, paljon asiaa kerran, niin kuin multitask. Okay. Multitaskauskyky, joo. Se on, sä olet nainen. Joo, aina nainen on multitaskia. Joo. Olen super multitaskiminen. Joo, eli semmoinen niin kuin, kyky, oho, nyt tuli isot kirjaimet, kyky tehdä monta asiaa yhtä aikaa. Siinä pitää olla varovainen, koska se on aika raskasta. Niin. Kyllä, mutta multitaskaus kyllä sekin, sen sä voit sanoa sen suomeksi. Okei, okay, multitaskia. Joo. Joo, kyllä suomalaiset käyttää sitä myöskin. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ja vielä Katja, viimeiset valinnat, kykyjä. No, mun mielestäni empatiakyky. Ja sitten musikaalisuus, se auttaa lasten kanssa. Aina joo. Just vaikea tilanne, sä laitat musiikki päälle ja, tai soitan ja sitten ne tanssivat ja se lisää iloa meidän elämässä. Ja sitten mm,
A miten se tarkoittaa itsetuntemus, että kun sinä ymmärrät omat... Joo. Eli sinä itse tiedät, miksi sä reagoit asioissa jollakin tavalla ja ymmärrät sun omia motiiveja. Ja... Joo, se voi auttaa, koska kun no, voit sama... Vaikeassa tilanteessa elämässä se aina auttaa itsellestään niin, hoitaa omat tunnet. Ja... Joo. Siinä voi käyttää sanaa, että hallitsee omia tunteitaan. Tai sitten se voi olla ihan ymmärtää omia tunteitaan hyvin. Joo. Omia tunteitaan ja omia motiivejaan. Hyvä. Kiitos. Olipa mukava jutella teidän kanssa ja toivottavasti teille tuli pari uutta sanaa. Joo, kiitos. Tule. Joo, minä saan tästä varmasti. Onko se ok, jos teen tästä videon? Mä varmaan vähän klippailen sieltä jotakin kohtaa.